A Jääskeläinen siinä, Heikki Uiton yhteistyökumppani. Ja näin Heikki taittaa jo tuolleen. Kanssa ja sieltä Timo Beck tulos. Nyt rupeamme sitten odottelemaan itse kilpailijoita ja ensimmäisenä starttaa luokka 7, eli naisten luokka tulee sieltä ensimmäisenä ja tuossa kun Kaisan ajokki. Ja näin Kaisa Sistonen sitten nousee tuota mäkeä ja katoaa tuonne metsän viimekseen. Ja sitten väliin ja siirretään yleiseen luokkaan, eli Kirjaoset ajo menee tilalle, koska tuo Crazy Mikein ajokki tosiaan sen huili. Jälleen tuo taukko, että
numerolla 20 Hannu Mäki-Kola. Kiit, jolla jo tuolla esitettiin kertaalleen päätöksen. Joka pokkaa palkittua, miten mitä pystyy nyt sitten. Onnistuuko vai ei? Arto Tatu Kauhavalla 11. Tasaista työtä Arto Tammi on tehnyt kyllä. Ja nyt sitten ollaan tässä seuraavana, eli luokka 13, nuorten luokka. Toista ensimmäistä ajettiin tuo Kauhavan sprintti. Viidentenä Jussi Tyynimaa, kuudentena myöskin 20 pistettä. Jussi Tyynimaa kolmantena 15 pistettä. Viidentenä 6 pistettä. Sitten on AFKRC. Jalankärme Moskerossa. Tässä se vauhti on tap, vasemman jalan tap. Elään taakse. Jarno tällä tämän luokan 9 viimeisenä kilpailijana tuon nuorten luokan ajossa. 3-4 Marko Hietala kilpailussa. Ja pahoja kuoppia. Fiestalla. Arku Rantanen, 37, Kannuksen moottorikerhosta. 38, Toni Kirstinen, ollaan tuolla urheiluautoilijoista ja tuolla tuolla. Kirstinen Kauhavalla 17. Ja jälleen siellä on autoja jäänyt tuonne matkan varrelle. Tero Luuri, numerolla 3. Numerolla 61, Esa Rinta, Pohjakyrön urheilu. Saa
alapuudella yleiskilpailusta tulee. Ja naisten luokassa lista näyttäisessä luokassa Jukka Ketomäki nopeimpana 12.26 ja perässä eli aika 2:15.46 kaksivetoiset. Kuortanen urheiluautoilijoista siellä Nimitsalla yhteensä Rantanen ja Markku Ay autohuolto. Mäkelä, Venymettä 3 Tomi Hanhikos ja täällä Pohjanmaan urheiluautoilijoista. Neljä neljä Timo Kuoppala. Jälviä moottoriurheilijoista. Suolaiskuljettaja Jyrki Viemelä. Viemelä kauho. Autoliitto Härmä, Ford Escort RS2, Reini Alamudella 21. Ja sitten Timo Viero. Kimmo Kauhavalla, Tento, ajokki Ford Escort RS2 Tontinen. Matti Kauhavalla 13, Alamudella 6. Ja tuolla kattokerhoon. Tulema kärsi siellä kuljettajalla. Tämä on niin, että siellä on tuutannut vaihdellaan, niin kuin varattua. Ja mitä kun kautta pitää muuta pesää. Oikea nilkkaa suu. Thank you.
ini.